Joo, tehtäväanto oli, että älykäs ja toimitusvarma sähköverkko tyynessä ja myrskyssä. Ja kun sitä rupesi miettimään, mitä tämä voi tarkoittaa, tämä tyyni ja myrsky voi tarkoittaa myös ihan lisäksi, niin vähän muutakin niin kuin kansainvälinenkin tilanne osoittaa, että ei välttämättä puhuta ihan konkreettisesti sitä sääoloista, vaan myös muista asioista. Ja se, mihin jakeluverkkoyhtiön toimijan tulee varautua, niin tässä kuvassa on aika hyvin kerrottuna niitä asioita. Eli ensimmäisenä siinä heti vasemmassa yläkulmassa näyttää vähän tuossa viime kesältä, niin, tai korjaan toissa kesältä, niin aika reippaita ukkosoluja, mitä liikkuu, ja sieltä yksi solu noista teki aika pahaa jälkeä jakeluverkoissa. No siinä on vasemmasta alakulmasta, niin 1,5 kilometriä meikäläisen kotitalolta Nokialta, kun puuskatuulet ihan kaupunkialueella kaato oikein urakalla puita, ja sitten kun sattuu olla ilmajohtoa jossain paikoin, niin vikoja tuli. No sitten me varaudutaan toki lumikuormiin, ja meidän pitää myös varautua siihen, että kantaverkossa on ongelmia, mitä toi Sloveniasta oleva jäämyrskyn myötä oleva kuva tuossa oikealla kertoo. Ja sitten valitettavasti tälläkin hetkellä niin toi keskellä ylhäällä oleva kuva on todellisuutta, eli Ukrainassa tuhotaan sähköasemia aggression Venäjän hyökkäyssodan kautta, ja tämä ei ole kyllä semmoinen asia, mille voidaan niin kuin sinisilmäisesti miettiä, etteikö tätä voisi tapahtua joskus Suomessakin, ja siksi pitää varautua. Nämä on niitä asioita, mitkä on nyt meillä niin kuin arkipäivää tässä, kun mietitään, miten se sähköjakeluverkko voi toimia eri tilanteissa. Ja toinen, minkä haluan tuoda heti tähän alkuun, ennen kuin päästään pidemmälle esityksessä, niin on tällä hetkellä tämä hyvin krusiaali rooli, mitenkä verkkoyhtiö toimii asiakkaiden kanssa. Ja tällä hetkellä energia-ala on kriisissä yleisesti. Tuossa justi oli uutisointia siitä, että energia-alalla muutenkin esimerkiksi energiamyyntiyhtiöiden asiakastyytyväisyys on alentunut aika huomattavasti. No siihen on ihan ilmeiset syyt, kun hinnat on noussut. Ja verkkoyhtiöllä tämä sama haaste on, ja kun me ollaan vielä niin vahvasti reguloidussa liiketoiminnassa, niin se, että jos asiakas ei ole tyytyväinen meihin, niin sitä ruvetaan sitten lueskelemaan mediasta, poliitikot tarttuu asioihin, ja lopulta me huomataan, että meillä on edessämme lainsäädäntöä. Tämä on tapahtunut useita kertoja 2000-luvulla niin, että on tullut merkittävää lainsäädäntöä. Esimerkkejä voisi sanoa vaikka sitä 2000-luvun alusta, niin vakiokorvauslainsäädäntö tuli sen takia, kun Janika Myrskyn takia oli pitkiä katkoja. Toimitusvarmuuslainsäädäntö tuli sen takia, kun oli Tapani-myrsky, ja sitten on tullut hinnoitteluun ja muihin liittyvää lainsäädäntöä. Eli meidän pitäisi pitää huoli siitä, että me pystymme asiakkaalle läpinäkyvästi kertoa, mitä tapahtuu, mitä me teemme ja mitä on vaikutukset. Ja nyt sitä käydään tässä esityksessä sitten toimitusvarmuuden vinkkelistä läpi. No, allekirjoittaneesta lyhyesti, eli Heikki Paananen on nimi, mä toimin käyttöpäällikkönä Elenia-verkossa ja vastaan myös meidän vikapalveluprosessista. Ja sattuu tuossa niin kuin matkan varrella, kun 2010 lähtien on noita myrskyjä ollut aika paljon, lumikuormia ja ukkosmyrskyjä ja matalapainemyrskyjä, vähän vaikka minkälaista tilannetta, niin noita suurhäiriökokemustakin on päässyt syntymään. Ja omassa esityksessä tuon nyt sitten läpi, että mitä tässä niin kuin 10 vuoden aikana on tuo sähköverkko, miten se on kehittynyt, ja mitä älyä ja kaikkea muuta sinne on tullut mukaan, ja miten tätä varautumista nyt tehdään niin kuin jakeluverkkoyhtiövinkkelistä meillä, ja sitten mitä tämä sähköpula myös tarkoittaa. Ja ihan lyhyesti tuohon sähköjärjestelmään vielä palatakseni, niin tämä porukka, mä uskon, että aika moni tämän tietää, mitä tämä juttu on, mutta yksi semmoinen niin kuin selkeä, ehkä voisi sanoa tämmöinen vähän jakava juttu on tämä suurjännitteen johdot ja kantaverkon johdot ja voimalaitospuoli, ja sitten toisaalta tämä jakeluverkon, keskijänniteverkon ja pienjänniteverkon puoli. Ja jos silleen vähän tutkitaan tätä asiaa, niin tämä valtakunnan verkko ja maakunnallinen suurjännitteinen jakeluverkko, niin ne on haavoittavaisempia enemmänkin näille tämmöisille laajamittaisille useille vioille, eli tuo järjestelmä on kuitenkin rakennettu niin, että se on lähtökohtaisesti N-1, eli kestää ainakin yhden vian. Ja sitten toisaalta, jos meillä on niin kuin markkinahäiriöitä, niin ne yleensä tulee niin kuin tätä kautta täällä näkyviin. Eli voimalaitoksien tuotanto ei riitä tai jotain muuta vastaavaa. Kun taas sitten tämä jakeluverkko, eli keskijänniteverkon puoli ja pienjänniteverkon puoli, niin tämä on niille sääilmiöille enemmänkin haavoittuvainen, koska täällä sitten tämä kantaverkko ja suurjännitteinen jakeluverkko pitää olla lainsäädäntö mielessäkin niin puuvarmaa. Eli puut ei yllä kaatumaan johdon. Ja 90% suomalaisen sähkönjakelun kokemista häiriöistä liittyy tähän keskijänniteverkkoon.
eli täällä ja vielä suurin osa näihin ilmajohtoihin. Eli siinä on suomalaisen sähköjakelun suurin syy sähkökatkoille. Ja sen takia niitä onkin nyt sitten viime vuosina aika paljon muutettu maakaapeliverkkoon. Mutta toisaalta myös täällä kunta- ja katutasolla niin tuo verkon vaurioittaminen on merkittävä syy. Eli me Elenian verkossa esimerkiksi viime vuonna, tai itse asiassa nyt viimeiset 12 kuukautta, vaikka tästä hetkestäkin, niin on vaurioitettu yli 1400 kertaa joko keskijännite- tai pienjänniteverkkoa. Ja se tarkoittaa asiakkaille haittaa, sähkökatkoja ja turhia kustannuksia ja vahinkoa. Eli tämä on yksi asia, mihin pitäisi kiinnittää yhä enemmän huomiota, ja sitä me lopataan paljon, että ennen kuin se kaivuri pistää sen kauhan siihen maahan tai metsuri alkaa hommiin, niin vähän mietittäisiin, että olisiko tässä tuolle sähköjakeluinfralle jotain vaaraa ja tulisiko tehdä hommat toisin, varmistella vähän. Lupasin puhua lyhyesti. Elenia on 10 vuoden ikäinen yritys. Nyt mehän ollaan niin kuin Vattenfallin peruja, ja Vattenfall taas aikanaan muodostuu useista maakunnallisista verkkoyhtiöistä, mutta nyt tosiaan Elenia-aika on tullut 10 vuotta täyteen tuossa keväällä. Ja mitä se 10 vuotta on tarkoittanut, niin kyllä niille verkkopalvelumaksuille on sitten tullut vähän myös vastetta. Eli me ollaan rakennettu yli 30 000 kilometriä Elenian säävarma maakaapeliverkkoa, ja kuten näette, niin nuo luvut on aika messeviä, eli 44 000 jakokaappia esimerkiksi, tai 120 000 maankäyttösopimusta. Eli isoja määriä tämä homma muuttuu ja sähköverkko uudistuu. No toisaalta se ei ole pelkkää sitä sähköverkon uudistumista, vaan mitä myös siellä sähköverkossa sitten asiakkaiden suhteen tapahtuu, niin 1000 megawattia tuulivoimaa, se on niin järkyttävä lukema, että niin kuin mietitään, että me ollaan kuitenkin vain yksi jakeluverkkotoimija. Me ollaan liitetty Suomen tuulivoimasta noin viidennes. Ja vauhti on kova, erityisesti tuolla Pohjois-Pohjanmaalla ja Keski-Suomessa. Sen lisäksi 10 000 aurinkovoimalaa. Ja sitten esimerkiksi, niin tuossa näkyy kuvakin, niin säätösähkömarkkinoilla toimivaa verkkoakustoa. Ja tämä akustohomma tuntuu nyt kasvavan. Siitä on meillä jonkin verran kyselyitä ja myöskin ihan liittymäkauppaakin tapahtuu. Eli on tulevaisuuden juttuja. Ja sen lisäksi ihan sitä kunnossapitoa. Esimerkiksi nyt se ilmajohdolla tarkoittaa sitä raivausta. 65 000 kilometriä ollaan puustoa raivattu. Se on kuulkaa aika pitkä roikka, kun lähdetään miettimään, että 60, niin kun 1,5 kertaa maapallon ympäri melkeinpä. Niin semmoinen pätkä tuossa 10 vuoden aikana tehty raivauksia. Eli isoja volyymeja tehty sitä kehitystä. Ja tämä on nyt sitä, niin kuin sanotaanko, enemmänkin rautaa sitten, mitä ollaan laitettu. Mutta miten se älli? No, kyllähän sitä älykkyyttäkin ollaan lisätty. Eli meidän verkkoalue on tosi laaja. Hailuodosta Karkkilaan 600 kilometriä eteläpohjoissuunnassa taitaa olla Suomen ennätys sarallaan siinä mielessä, että yhtenäinen verkkoalue on noin pitkä. Ja tämä tarkoittaa, että meidän pitää olla aika tehokas, kun meidän etäisyydet on kohtuumoisia. Ja sen takia me ollaan tuohon kaukokäytettäviin asioihin niin aika paljon tukeuduttu. Eli esimerkiksi vuonna 2008 meidän tilanne oli se, että meillä oli alle 1000 kaukokäyttäjistä kohdetta tuolla verkossa. Nyt tänä päivänä meillä on pitkästi yli 4000 ja kaikestaan yli 10 000 kaukokäytettävää kytkinlaitetta siellä keskijänniteverkossa, joka tarkoittaa, että meillä on voimaa rajata ne vika-alueet mahdollisimman pieniksi ja palauttaa terveille alueille sähkö. Mä palaan tähän myöhemmin. Toisaalta 400 000 etäluettavaa mittaria, koska Eleniallahan on asiakkaita 435 000, niin meillä on yli 400 000 etäluettavaa mittaria, eli 435 alkaa olla se lähempänä oleva luku, niin tällä määrällä on myös joku merkitys. Eli me pystytään analysoimaan sähköverkkoa paremmin noissa mittareissa, on L, ja me pystytään tarvittaessa saamaan sieltä niitä hälytyksiä että vikatilanteista ja palvelemaan sitä kautta asiakkaita paremmin. Ja sitten yhtenä juttuna on sekin, että kyllä nuo asentajat, niin kyllä niidenkin se maastossa oleva juttu paranee. Eli heillä on mobiililaitteet käytettävissä, jos näkee reaaliaikakytkentätilanteen, heille tulevat työtehtävät ja muut vastaavat. Joka tarkoittaa taas, että he pystyvät tekemään maastossa parempia päätöksiä ja sitä kautta niin se on esimerkiksi vienhoitotilanteissa niin asiakkaille nopeampaa sähkön palautusta. Ja itse asiassa nyt kun puhutaan noista kaukokäytettävistä verkon kytkinlaitteista, niin tämä oli vielä sitä 2010-luvun aluhommaa, mutta kyllä nykypäivänä kaikki menee säältä suojaan. Eli tässä on kaukokäytettävä erotiasema, tuossa näkyy nuo erottimet, niin kyllä ne on nyt nykyään niitä koppeihin meneviä ratkaisuja ja säältä suojassa. Se on se päivän juttu. Myös haja-asutusseutuyhtiölle. Ja sitten mä klikkaan tuosta eteenpäin.
Ja tässä on sitten vähän siitä, että miten se verkko on, kun se on muuttunut. Eli tuossa on niin kuin haja-asutusseudulta enemmänkin, tässä on pieniä taajamia, tuossa esimerkiksi on yksi ja täällä on yksi, niin napattu kuva. Ja turkoosilla vähän näkyy huonosti, pahoittelut siitä, niin on maakaapeliverkkoa ja mustalla on ilmajohtoverkkoa. Ja te huomaatte, että ne ilmajohtoverkot alkaa olemaan tämmöisiä haaranpätkiä täällä, no täällä on vielä vähän jotain yhtenäistäkin aluetta, mutta ne alkaa olemaan tuommoista pieniä pätkiä tuolla sivuilla. Ne voi olla esimerkiksi joskus 90-luvulla rakennettuja hyväkuntoista ilmajohtoverkkoa vielä, osa saattaa olla peltoalueella, jolloin ei kannata sitä suotta niin kuin tehdä yliinvestointia ja hyväkuntoista ilmajohtoverkkoa ottaa pois, johon niin kuin todennäköisyys vioille on pieni. Mutta sitten myös se on ihan sitäkin, että sitten voi olla paikoin myös, että näkyvyys sille, että sitä johtoa tarvitaan tulevaisuudessa on aika heikko, jolloin vähän niin sanotusti odotetaan, että savutkin loppuu. Mutta joka tapauksessa niitä alkaa olemaan niin, että nämä kaikki runkolinjat on kohta maakaapeloitu. Meillä on taajamat melkeinpä kaikki meidän verkkoalueella. Meillä on yli 100 kuntaa, niin melkeinpä kaikki taajamat on maakaapeloitu ja sitä kautta sähkönsyöttö niissä turvattu. Mutta tosiaan niin, että tätä tämmöistä pientä niin sanotusti haarajohtoa siellä haja-asutusseudulla vielä piisaa. Ja sitä kautta, jos tulee iso myräkkä, niin kyllä niitä viahoidon tekemistä on paljon, vaikka sähköttömien asiakkaiden määrä jää pieneksi tai ainakin niiden keskeytysten kesto jää pieneksi, koska me voidaan se vika rajata nopeasti siihen haaraan. Ja se meidän yksi iso haaste tässä nyt tuolla haja-asutusseudulla tulevaisuudessa on, että miten me noi niin sanotut last mile ratkaisut hoidetaan, eli toi ne viimeiset haaran pätkät ja viimeiset johdon pätkät, mitä siellä vielä ilmassa on, ja niiden elinkaari tulee jossain kohti vastaan, niin miten nämä hoidetaan? Jos varsinkin se sähkön kulutus ja sähkön käyttö on hyvin vähäistä. Mutta toisaalta nyt esimerkiksi haja-asutusseudulla taas on kääntöpuolena se, että on ihan esimerkkinä niin kuin kyselyitä jonkin verran sille, että jonnekin aivan korpeen tehdään aurinkopaneelipuisto. Tai sinne syntyinkin jotain ihan uudenlaista käyttöä. Mun mielestä tämä koronahan muutti tilannetta niin, että niin kuin toi etätyöskentely ja mökeillä työskentely kasvoi ja alkoi tulemaan aika paljon niin kuin liittymämuutostilauksia tai vähän sähkön laatuunkin, että vielä pitäisi olla vähän parempaa, kun mä teen täällä duunia koko ajan. Eli kyllä niin sanotusti tilanteet vaihtelee, mutta verkko pitää kuitenkin tehdä niin, että se palvelee nyt tässä hetkessä, mutta ennen kaikkea tulevaisuudessa meidän yhteiskunnan tarpeita. No miten sitten, kun mennään siihen varautumisen puolelle? Nyt käytiin tuossa vähän sitä, mitä ollaan tehty ja mitä tehdään tällä hetkellä. Mehän siis rakennetaan pelkkää maakaapeliverkkoa. Ollaan vuodesta 2009 todettu, että se on elinkaarikustannuksiltaan järkevin valinta. Ennen kuin mitään näitä lainsäädäntöjä ja tapanimyrskyjä oli tullut, niin me oltiin jo se päätös tehty. Ja mielestäni se päätös on ollut oikea, mutta nyt sitten mennään siihen, että mites, kun siellä ollaan tehty suunnittelupuolella fiksuja päätöksiä, niin miten käyttöpuolella, niin miten me varaudutaan erilaisiin tilanteisiin. Ja ihan alkuun tosiaan se, miten se vika menee, kun tulee uusi yksittäinen, nyt mä puhun yksittäisestä sähköverkon viasta, niin miten se jakeluverkossa pääsääntöisesti, mä väittäisin, että tämä on melkeinpä kaikilla verkkoyhtiöillä samanlainen prosessi. Niin kun sinne keskijäniten verkkoon, joka on se yleisin syy, niin sinne tulee se vika, vaikka puu kaatuu linjaan. Niin automaatio, eli ne on releet, automaattisesti tunnistaa, että nyt siellä on vikaa sähköverkossa ja katkaisee sähkönjakelu, että se on turvallista ja eikä vikavirta syötä minne sattuu. Ja käytännössä Elenialla noin 7 minuutissa keskimäärin, tai noin itse asiassa 7 minuutissa me ollaan jo tämä rajaus tehty, niin Elenian käyttökeskus välittömästi aloittaa kuitenkin sen vian rajauksen, eli me otetaan kaukokäytöllä, selvitetään missä se vika-alue on, rajataan se vika-alue eroon kaikesta muusta sähköverkosta ja palautetaan niille muille sen syöttöalueen asiakkaille sähköt takaisin. Ja tämä tapahtuu keskimäärin tällä hetkellä meidän 7 minuutissa. No siitä me tilataan sitten sinne alueelle maastoon asentajaryhmä, mutta tosiaan voisi sanoa vielä sen, että noin 80% saa asiakkaista sähköt takaisin tämän varayhteyksien kautta, eli kun se kaukokäyttörajaus tehdään, niin ehkä noin viidennes tai vähän vajaa viidennes jää sinne vielä kokemaan sen katkon. Eli jos teille tulee sähkökatko, niin olkaa hetken aikaa kärsivällisiä, odottakaa se noin vartti, niin yleensä se on sitten rajattu
ainakin haja-asutusseudulla se rajattu se vika-alue ja teille palautuu sähköt ja silloin te tiedätte, että ainakaan teidän tuota lähistöllä se vika ei ole. Mutta jos alkaa kestämään puoli tuntia tai enemmän, niin te saatatte arvella, että nyt voi muuten vika-alue olla lähellä ja tässä kestää sitten niin kauan, niin kun se saadaan korjattua. Mutta tosiaan käyttis kutsuu sinne sen työryhmän hoitamaan hommaa. Meillä on jatkuvassa valmiudessa 40 asentajaa meidän verkkoalueella, eri puolilla verkkoaluetta jyvitettynä. Ja työryhmä siirtyy sinne paikalle ja välillä se on kulkaa kaukana sieltä, mistä työryhmä lähtee. Ja itse asiassa se matka on haja-asutusseudulla suurin syy sille kestolle ja suurin osa sitä vian kestoa. No sitten sinne maastoon, kun asentajaryhmä pääsee, niin saatetaan vielä noilla käsikäyttöisillä kytkinlaitteilla vielä rajata sitä vika-aluetta pienemmäksi, ainakin sanotaanko osassa tapauksista tähän pystytään. Ja sen jälkeen lopuksi sitten se vika korjataan, asenteet korjaa sen vian syyn, eli poistaa se vian syyn ja korjaa vaurioittuneen verkon ja sen jälkeen palautetaan asiakkaille sähköt. Ja kokonaisuudessaan tässä menee semmoinen Elenian tapauksessa reipas 2 tuntia noin keskimäärin. Toki meillä on niitä pidempiä vikoja, osassa tapauksessa ne on helpompia tapauksia ja ne on hoidettu tunnissa tai jopa nopeamminkin. Mutta tämä on se, niin kuin se yksittäisen vian ABC ja nyt tässä niin kuin mitä ollaan jakeluverkoissa tehty, niin 2 juttua. Toinen, kun on sitä kaapelointia lisätty, niin niitä vikamäärät totta kai on vähentynyt. Ja toinen, kun on lisätty sitä automaatiota, niin saadaan rajattua nopeasti asiakkaille sähköt takaisin. Eli se vika-alue saadaan sieltä eristettyä ja muille alueille palautettua sähköt. Mut se oli siitä vianhoidosta ja nyt mennään siihen varautumiseen. Sähkömarkkinalaki sanoo yksiselitteisesti pykälässä 28, että meillä on oltava kaikilla jakeluverkkoyhtiöillä ja kantaverkkoyhtiöillä varautumis- ja valmiussuunnitelmat. Ja varautumissuunnitelma tarkoittaa siis varautumista normaalioloihin, erilaisiin tilanteisiin, ja valmiussuunnitelma tarkoittaa sitten poikkeusoloihin varautumista. Ja nämä on, kuulkaa, aika yksityiskohtaiset nämä suunnitelmat oltava, ja Energiavirasto tätä valvoo, ja esimerkiksi sähköpulan osalta, niin Wingridillä on järjestelmä vastaavan oikeuksilla kanssa kova halu pysyä kärryillä, että verkkoyhtiöllä on se sähköpulaan tai kantaverkon häiriötilanteisiin varautuminen hyvällä tasolla. No sitten sähkömarkkinalaki 29 pykälä sanoo, että verkkoyhtiöllä on myös yhteistoimintavelvollisuus häiriötilanteessa. Tarkoittaa sitä, että meidän pitää jakaa tilannetietoa, meidän pitää ottaa vastaan tilannetietoa itse häiriötilanteessa, mutta kyllä esimerkiksi Elenia näkee niin, että kun me ollaan huoltovarmuuskriittinen toiminta, niin meidän pitää myös tehdä muutakin yhteistyötä, jota esimerkiksi tämä webinaari edustaa. Eli kerrotaan meidän tekemisestä ja kerrotaan niistä varautumisperiaatteista. No sitten vielä lisäksi sähkömarkkinalaki 30 pykälä, tämä on niin kuin uusin pykälä nyt, mikä tänne on tullut, niin näihin viestiverkkoihin ja tietojärjestelmiin liittyvää riskien hallintaa ja varautumista pitää tehdä. Ja Elenian tapauksessa se tarkoittaa muun muassa sitä, että me ollaan se huomioitu varautumissuunnitelmassa ja sitten toisaalta meillä on tuo 27.1. sertifikaatti. Mutta kaikki tämä on vaan niin kuin lain aiheuttamaa juttua ja vaatimuksia, mutta me itse tehdään valtavasti eri tasoista huoltovarmuusyhteistyötä. Me ollaan sähköpoolissa, me vaikutetaan energiahuoltopuolella eri niin kuin Pohjois-Suomen, Länsi-Suomen ja Etelä-Suomen alueissa. Ollaan Elvar-toimikunnissa mukana, ollaan muun muassa tämmöinen valtakunnallisen tilannekuvajärjestelmän ryhmissä mukana. Tosi monella eri sektorilla halutaan olla mukana ja vaikutetaan myös sitten, koska huoltovarmuus on loppupelissä meidän kaikkien yhteinen asia ja huoltovarmuus on yhtä hyvä kuin sen heikoin lenkki. No mitäs sitten, kun mennään siihen varautumisen valmiussuunnitelmaan, joka on niin kuin lakisääteistä hommaa ja viimeisin päivitys on tehty kesäkuussa tänä vuonna ja toimitettu Energiavirastolle tarkistukseen. Niin Elenian osalta tämä ei ole ihan ehkä semmoinen alan yleisin, miten me tämä varautumis- ja valmiussuunnitelma tehdään. Me ollaan jyvitetty tämä vähän ehkä useampaan määrään. Aika monella verkkoyhtiöllä on varautumissuunnitelma ja on valmiussuunnitelma Energiaviraston mallipohjan mukaisesti, mutta me ollaan pidetty tämmöinen oma rakenne. Ja jos mä tiivistän tästä, niin tuo varautuminen ja toiminta häiriötilanteissa, niin se on se meidän päädokumentti, joka kuvastaa käytännössä ylimmän johdon ja operatiivisen johdon vastuut erilaisiin häiriötilanteisiin sekä se, että mihin asioihin me ollaan tunnistettu, että meidän tulee varautua. Sieltä löytyy pandemia, sieltä löytyy väkivallan uhka, suuronnettomuus, myrskyt, kantaverkohäiriö ja kaikki muu. Ja näihin löytyy vastuuhenkilöt.
Esimerkkinä mä voin sanoa, että tuo ohje katsottiin sieltä, kun alkoi Kiinassa tilanne kiristymään silloin 2019 ja 2020 talvella. Ja meillä oli tammikuussa jo meidän pandemiaohjeen mukaisesti tilattuna maskit, kun maaliskuussa tuli sitten se lockdown. Eli oltiin vähän etuotille ja sanotaanko, että saatiin varmaan vähän maskit halvemmalla, mitä sitten huhtikuussa tilanteet. No sitten meidän toinen dokumentti on tuo varautuminen ja toiminta sähköjakelun suurhäiriöissä. Ja tämä on niihin sääilmiöpohjaisiin häiriötilanteisiin varautumista, käytännössä matalapainemyrskyt, ukkoset ja lumikuormat. Ja siihen on, sanotaan, että sitä me ollaan harjoiteltu aika paljon tässä viimeisen vuosikymmenen aikana. Ja sitten on varautuminen ja toiminta tieto- ja tietoliikennejärjestelmien häiriötilanteissa. Ja tämä on koko ajan nostaa roolia ja ihan ansaitusti. Eli vielä 19 vuonna tuossa varautumissuunnitelmassa niin Energiavirasto antoi ohjeistusta tähän kohtaan 3 sivua. Nykyään se on 12,5 sivua. Eli aika paljon tosi laaja kokonaisuus kaiken kaikkiaan, mihin tulee ottaa kantaa ja mitä tulee kehittää. Ja täytyy sanoa, että tämä tietojärjestelmien merkitys kasvaa, koska tämmöinen jakeluverkkoyhtiö tai kantaverkkoyhtiö, niin ei se välttämättä ole enää kohde. Se voi olla väline tämmöiselle kyberhyökkäykselle, jolla saadaan jotain vaikutusta aikaa. Jolloin meidän tulee olla niin kuin miettiä myös sillä kannalta, että me ei saateta olla se varsinainen kohde tosiaan, vaan väline ja sitä kautta niin niitä tahoja, jotka haluaa meihin ehkä vaikuttaa, niin on itse asiassa enemmän. Ja sitten siellä on neljäntenä ohjeena toimia varautuminen ja toiminta kantaverkon häiriötilanteissa. Tämä pitää sisällään niin sähköpulaan kuin nämä kantaverkon muutkin häiriötilanteet. Ja Arto haluaa tämän porukoinen aina kovasti tarkistaa, kun se määrävälein päivitetään. Niin sähköpula esimerkiksi ei ole jakeluverkkoyhtiölle uusi asia. Toki se on nyt todennäköisempää kuin koskaan 2000-luvulla, mutta ei se sinänsä niin kuin uusi asia meille ole ollut. Ja sitten viimeisenä on se valmiussuunnitelma, että no ne poikkeusolot. Jos tarvii miettiä, että mistä saadaan polttoaineen ostolupia ja polttoainetta ja vappivaraukset ja kalustovaraukset ja rakentamisluvat ja toimiminen sotatilanteessa ja kaikki muut, ne on tuolla valmiussuunnitelmassa sitten. Tuommoinen on se meidän konsepti kokonaisuudessa. Ja sitten mä annan yhden konkreettisen esimerkin tästä varautumisesta, niin se on tämä Elenian suurhäiriöpelikirja. Eli tämä on niin kuin julkinen dokumentti, mikä me ollaan tehty meidän kumppaneille ja meille itsellemme, miten me viedään nuo sähkönjakelu suurhäiriötilanteet, eli myrskyt, lumikormat ja ukkoset läpi, jos tulee semmoinen, vähän osuu isommasti tuulettimeen. Tuossa on kuvattu niin meidän ne varautumisen tasot, keltainen, oranssi, punainen, kuin meidän vaikka tilannepalaverit, ohjausliikkeet ja erilaiset niin kuin johtamisen käytännöt. Ja toi on ihan julkinen dokumentti, joka on saatavissa elenia.fi-sivustolta tai pistää Googleen vaan Elenia ja suurhäiriöpelikirja, voi laidata PDF itselleen ja uusi versio on itse asiassa aika uusi. Ja kyllä me ollaan aika paljon sähköjakelun niin kuin näitä sääilmiöpohjaisia suurhäiriötilanteita, niin kuulkaa hierrottu ja parannettu sitä toimintaa. Ja hyvä esimerkki mun mielestä on tuossa tuo viimeinen pulletti, eli kun meillä suurhäiriötilanteessa tulee uusi sähköverkon vika, niin käytönvalvoja, meidän resurssienhallinta, kumppanin koordinaattori siellä, eli työjohto ja asentaja, me pelataan niin hyvin yhteen ja noilla järjestelmillä ja muilla asioilla me ollaan hitsattu se toimintatapa niin, että kukaan ei soita ensimmäistäkään puhelua ennen kuin asentaja sieltä itse vikapaikasta soittaa käyttökeskuksen, että nyt aloitetaan duuni tämän pian osalta. Eli ei soitella, että tuutko tonne hommiin, meetkö tonne, nyt tarvittaisiin tänne kaveria, vaan nämä kaikki on niin kuin turhat välivaiheet saatu minimoitua, kun ollaan pitkään harjoitettu tätä hyvää yhteistyötä meidän verkonrakennuskumppaneiden kanssa. Ja nämä kaikki lopulta näkyy sitten asiakkailla lyhyempinä sähkökatkoina. Ja nyt päästään sitten siihen, että mitä tämä määrätietoinen sähköverkon kehittäminen ja toisaalta tämä suurhäiriötoiminta, niin mikä on lopputulema. Ja tässä on nyt aluksi sieltä sähköverkon kehittämisen vinkkelistä. Eli kun lakivaatimushan on, että asemakaava-alueella ei saa tulla yli 6 tunnin sähkökatkoja ja muilla alueilla yli 36 tunnin sähkökatkoja vuonna 36. Se laki oli aiemmin vuonna 28, mutta se muuttui viime vuonna 36 vuoteen, niin tässä näkyy se kehitys. Käytännössä meidän tilanne oli se, että paikoin tuolla Pirkkalassa ja Nokialla ja sitten Hämeenlinnan seudulla ja Heinolassa meillä oli toimitusvarmuustaso hyvä vuonna 2013. Ja muuten koko tämä verkkoalue niin
ei pätkääkään, että taajamassa tai haja-asutusalueella päästäisiin näihin lukuihin. Ja sitten kun ruvettiin sitä verkkoa oikeasti määrätietoisesti kehittämään ja nyt sitten katetta niille verkkopalvelumaksuille, niin tällä hetkellä me ollaan siinä tilanteessa, että 80% meidän asiakkaista laskennallisesti täyttää tuo vaatimuksen ja mä uskon siihen kyllä ihan täysin. Eli taajamissa me pystytään palauttamaan sähkönjakelu lumikuormissa tai myrskytilanteissa niin alta 6 tunnissa. Käytännössä melkeinpä kaikille asiakkaille, noin yli 80%, ja haja-asutusalueella 1,5 vuorokaudessa myös. Ja tilanne paranee koko ajan, mutta silti valtava määrä meidän asiakkaita ei edelleenkään täytä tuota, erityisesti tuolla haja-asutusalueen puolella. Ja kun mietitään nykyaikaista yhteiskuntaa, ja me voimme itse kukin olla melkein missä vaan, mä saattaisin olla jossain aivan korvessa parhaillaan tämän läppärini kanssa, niin kyllä se vaatimus alkaa kuulkaa nousee. Ja meillä oli viime kesänä kuuleminen meidän kehittämissuunnitelmaan liittyen, ja meillä aika paljon asiakkaat vastasivat, mitä ne haluaa, niin vuorokautta pidettiin jo pitkänä katkona. Että kyllä vaan systeemit muuttuu. Ja sitten tässä se oikein se konkreettinen tulema. Eli 1/3 on pystytty pudottamaan ne sähköverkon katkojen vaikutukset tässä vuosien aikana. Eli niin iso myrskytilanne, mikä sillä viime vuosikymmenen alussa aiheutti yli 100 000 sähköttömän asiakkaan katkoja, niin tällä hetkellä liikutaan jossain 30 000 paikkeilla. Ja myös siitä palautuminen on paljon nopeampaa. Sitten taas toisaalta, kun otetaan ihan normaali aika, ei mietitä ollenkaan niitä myrskyjä ja lumikuormia, niin kun vielä keskimääräinen keskeytysaika vuodessa meidän asiakkaalla oli viime vuosikymmenen alussa 3 tuntia, niin nyt me ollaan tarkalleen ottaen tasolla 58 minuuttia viimeisin lukema. Eli ollaan kyllä niin kuin hyvällä tasolla. Eli me ollaan noin 1/3 nämä sähkökatkojen vaikutukset pystytty tiristämään maakaapeloinnilla, verkostoautomaatiolla ja vienhoidon tehokkailla menetelmillä. Mutta silti tämä tarkoittaa, että niitä katkoja tulee ja pitää varautua. Ja siitä päästäänkin sitten sähköpulaan. Ja mitä me ollaan sitten sähköpulan osalta tehty, siinä Arto lateli totuuksia valtakunnan tasolta ja myös miten, mikä Fingridin rooli järjestelmä vastaavana on, niin kyllä mekin ollaan sitten alettu jumppaamaan kaikenlaista. Eli meillä löytyy myös sähköpulasivusto, jossa me jaetaan meidän asiakkaille tietoa ja varautumisvinkkejä. Me ollaan parannettu meidän työkalua ja tiedonvaihtoa esimerkiksi Fingridin kanssa, eli meillä on aika hyvä suorituskyky nyt kohtuu nopeastikin, jos Fingridiltä tulee käsky, niin tehdään ne tarvittavat toimenpiteet, mitä sähköpulossa pitää tehdä. Ja eikä tarvita valtavasti niin kuin lisää resursseja. Ja voitte uskoa, että kun tästä sähköpulasta nyt alettu valtakunnallisesti puhumaan, niin on kuulkaa tullut ihan jonkin verran yhteydenottoja, plus että me ollaan itse oltu yhteydessä. Ja sitä kautta niin meillä on tullut kriittisiä sähkönkäyttöpaikkoja lisää tietoomme. Ja sitä kautta niin me ollaan käytännössä koko ajan päivitetty kiertävien katkojen suunnitelmia. Ja viestintää on, kuulkaa, harrastettu. On annettu elenialaisille tietoa, asiakkaille tietoa, kumppaneille tietoa ja erilaisille sidosryhmille, viranomaisille, medialle, vaikka mille. Mulla on huomenna aamuna seuraavaksi niin yhden kaupungin kanssa sähköpulan läpikäynti ja oli eilen viimeksi. Ja sitten on yrityksiä ja viranomaisia ja muita toimijoita, joiden kanssa näitä asioita käydään koko ajan läpi siten, että talvella, jos tuohon tilanteeseen mennään, niin se hoitus mahdollisimman hyvin. Ja miten Elenia toimii sitten sähköpulatilanteessa, niin me ennakkoviestitään paria tuntia ennen, jos se tulee sieltä markkinoiden takia, eli se hidas tapa, millä Arto kuvasi, että tiedetään edellispäivänä se tilanne, niin viimeistään silloin 1–2 tuntia ennen me viestitään sitten, kun meillä on varmasti se irtikytkettävä määrä tiedossa ja tiedetään ne kohteet. Voi olla, että jo aiemminkin, mutta viimeistään tuolla. Mutta jos se tulee vikatilanteen myötä, niin emme välttämättä pysty siihen viestintään, ennakkoviestintään, koska jos se tulee tosissaan nopeasti se tilanne. Sitten meillä on nämä katkoalueet, miten me se järjestetään, niin on tämmöisillä keskijänneverkon syöttölähtöjä. Ne on noin johtolähtöjä, ne on noin 500–1500 asiakasta per yksi johtolähtö. Niitä on sitten Elenia, kun on iso verkkoyhtiö, me joudutaan paljon sitten irtikytkeä, jos siihen mennään, niin niitä on 10, mitä me irtikytketään. Ja kesto, ennen kuin me vaihdetaan aina sitten seuraaville alueille, on 2 tuntia. Mutta pelisäännöt on kuitenkin niin, että joku kokonainen kunta ei ole sähköttä,
Ja sitten totta kai me huomioidaan tämä kriittiset asiakkaat, eli muun muassa sairaalat, merkittävä sähkön tuotanto ja sitten nämä yhteiskunnan muut tärkeät toiminnot, niin priorisoidaan. Me ollaan alustavissa ensimmäisessä suunnitelmissa käytetty tätä. Huoltovarmuuskeskus on vuonna 2021 tehnyt tämmöisen suosituksen, jossa oli listattu aika paljon näitä erilaisia huomioon otettavia kohteita, niin ollaan sitä hyödynnetty, mutta nythän tässä on valmisteilla valtioneuvoston asetus asiasta. Se oli jo lausuntokierroksellakin tässä. Ja sehän totta kai pitää ottaa huomioon. Ja se on tässä. Eli minkälaiset käyttöpaikat, tässä on nyt poimittu sitä asetuksen luonnos, tai siis korjaan lausuntoversiosta, pykälä 2, jossa on niinku tunnistettu kriittiset sähkönkäyttöpaikat, jotka jossain määrin tulisi sitten huomioida tämmöisissä häiriötilanteissa ja myös sähköpulatilanteissa. Mutta se ei tarkoita, etteikö näillä asiakkailla voisi olla katkoja, mutta pitäisi nyt ainakin asiat järjestää niin, ettei niillä ensimmäisenä ole. Ja sieltä löytyy vesi, lämpöhuolto, tietoliikenne, sähkön tuotanto, mutta totta kai nyt puhutaan merkittävästä sähkön tuotannosta, että valitettavasti tässä tapauksessa se 5 kilowattin aurinkopaneelijärjestelmä, kun on pakkasta 30 pihalla, niin sähköpulatilanteessa niin ei välttämättä ole se prioriteettikohde. Sitten siellä on lentokenttiä, satamia, valvomoita, viranomaiset, poliisi, pelastus, hätäkeskustyyppisiä toimintoja ja löytyy yhteiskunnan johtamista myös päällä. Mutta tämä on korostan, että tämä on ollut lausuntovaiheella ollut esitys ja todennäköisesti lausuntoja tuli niin valtavasti, niin tämä tulee vielä lopullinen versio vähän olemaan eri. Ja odotamme suurella mielenkiinnolla, koska kyllähän tällä ilman muuta on niihin kiertävien katkojen järjestelyihin vaikutusta. Ja mitä me tosiaan tullaan tässä vielä niin kuin Elenian osalta tekemään ennen kuin oikein talvi lähtee, menee eteenpäin, niin kerätään koko ajan asiakkailta tietoja näistä kriittisistä sähkönkäyttöpaikoista ja päivitetään sitä meidän katkosuunnitelmia. Ja ollaan muun muassa järjestämässä kunnille webinaareja ja sitten käydään vaikkapa pelastustoimen kanssa vähän yksityiskohtaisemmin myös asioita läpi. Niin, että yhteiskunnan rattaat pysyy hienosti pyörimässä, vaikka olisi sähköpulakin päällä. Ja sitten harjoitellaan toki, että ollaan tätä aika paljon jo pureskittu ja mietitty ja tehty ohjeita ja muita, mutta sitten vielä muutaman kerran tuossa tehdään vähän harjoitellen asioita. Ja esimerkkinä voin sanoa, että harjoitellaan myös tilannetta, että meidän toimitilasta tai toimitiloista lähtee sähköt, niin miten pärjätään niissä tilanteissa. Ja semmoista huomiota mä haluaisin nyt sitten vielä sanoa, että jakeluverkkopuolella se ei ole 100% sähkönjakelua. Wingridillä on niitä yse ja älytön määrä siinä, kun ne puhuu toimitusvarmuudesta, mutta jakeluverkkoissa ne vikoja esiintyy kuitenkin silloin tällöin ja verkkoja pitää myös huoltaa, niin kyllä kaikkien kansalaisten kannattaa siihen varautua, että sähkökatkoja voi tulla, niitä voi tulla sähköpulan takia tai vian takia tai jostain muusta syystä, ja sen takia varautuminen on suotavaa, ja varsinkin tuo 72 tuntia.fi on kotitalouksille erinomainen kanava. Ja sitten tässä vaiheessa varsinkaan, kun ei ole sitä sähköpolan laajuutta tai kestoa tiedossa, niin on hyvin vaikea kertoa niitä katkoalueita. Ja varsinkin, kun tilanne muuttuu koko ajan, me saadaan niitä kriittisten asiakkaiden tietoja. Toisaalta me saadaan myös tietää, että tämä ei ole enää kriittinen paikka. Niin meillä vähän ne katkosuunnitelmat muuttuu, mutta mielellään me niistä sitten pyrittäisiin avaamaan tarkemmin, jos siihen vaan mahdollisuus myöhemmin tulee. Ja kaikista tärkeintä on huomioida, että tässä sähköpulatilanteessa näillä kiertävillä katkoilla pelastetaan se sähköjärjestelmä, sen toimintakyky, ettei tule täydellinen romahdus blackoutti. Ja se on, kuulkaa, semmoinen asia, että se panos on vaakakupissa aika kova, jolloin tämä sähköpulan kiertävien katkojen piiriin tulevat asiakkaat, niin kyllä siinä se luokitus tulee olla aika tiukka, ketkä siihen ei tarvitse joutua. Ja paras keinohan tästä hommasta, koko tämä juttu välttää, niin on edelleen jatkaa sitä sähkön säästöä, mistä Artukin sanoi, ja siirtää sitä kulutusta arkihammuilta illoilta muihin ajankohtiin. Ja kyllä me tämä homma hoidetaan, se on ihan varma. Ja tuossa nyt ehkä, jos toimintaohjeen vinkit, tämä tulee sitten, toimitan tuonne, kyllä, että tulee myös jakoon tämä esitys, niin kyllä se oleellisimmat on esimerkiksi se katkoviestipalvelu käyttöön, että saatte se etukäteistiedon niin oman verkkoyhtiön sivuille ja sieltä se, että millä tavalla mä saan sen henkilökohtaisen katkoviestipalvelun. Se voi olla tekstiviesti tai sähköpostipohjainen, niin se nyt ainakin käyttöön. Ja sitten jos mä sanon jonkun nyrkkisäännön, niin sähköpula, jos sattuu tulemaan, se tulee talvikaudella todennäköisemmin pimeää vuoden aikaan, niin voi olla aika pimeätä, kuulkaa, niin se otsalampu tai jonkunlainen lamppu sen kännykän valon lisäksi on ihan hyvä olla olemassa. Ja seurata kannattaa niitä
säätä ja kun kovia pakkasia tulee, niin sitten se riski kasvaa ja lisäksi tosiaan Fingridiä ja työelinkeinoministeriön jakeluverkkoyhtiötä, niiden uutisointia kannattaa seurata. Ja lisätietoja ja linkkejä löytyy iso kasa tähän sähköpulaan liittyen. Kiitos. Siinä oli vähän pitkänlainen pläjäys, toivottavasti jaksoitte. Kiitos Heikki. Hyvä esitys. Täällä on tullut yksi kysymys tuosta Teamsista. Siinä kysyn tähän näitä, miten kulutusjousto, esimerkiksi Fingridin mainitsema teollisuuden vapaaehtoinen kulutusjousto vaikuttaa jakeluverkkoyhtiöön. Niin, miten itse tämän näen? No, sinänsä sanotaan näin, että kyllähän se tietysti, jos mietitään sähköpulan kannalta, niin me pidetään totta kai sitä hyvänä asiana, koska se vähentää tai pienentää sähköpulan riskiä. Ja sinänsä sähköpulatilanteen hoidon kannalta sillä ei ole taas meille sitten merkitystä, koska Fingridiltä tulee se eksakti megawattimäärä, joka meidän pitää pudottaa. Sitten taas jos mietitään, niin kyllähän se liikevaihdollisesti meillä kun kulutus pienenee, niin näkyy sitten viivan alla, mutta toisaalta taas järkevä ja tämmöinen energiatehokas toiminta niin on tätä päivää ja tulevaisuutta, ja kyllä sitä on syytä harrastaa ihan itse kunkin. Sitten toinen, kun puhuit siitä, että te myöskin sitten pääsitte itse valitsemaan, että miten se, mistä sitten sähköä sitten sähköpulatilanteessa katkotaan, ja mainitsit sen valtioneuvoston asetuksen tästä etusija järjestelyistä, järjestyksestä ja sitten toisaalta näiden kriittisten sähkönkäyttöpaikkojen tunnistamisesta, niin kuinka paljon siihen on päässyt niin kuin keskustelemaan siitä, että mikä sitten oikeastaan on sitä kriittistä ja mikä ei? Joo, siis meillähän on ollut pitkä, niin kuin kaikilla verkkoyhtiöillä uskon, että on ollut pitkä historia, varsinkin meillä, kun meillä näitä sähköjakelun suurhäiriöitä on ollut. Meidän verkkoalue on valitettavasti semmoista metsästä Suomea. Jos Pohjanmaalta lähdetään, kun sieltä lännestähän yleensä ne myrskyt tulee, niin Pohjanmaalta lähdetään aluksi on peltoja, niin eihän meilläkään Etelä-Pohjanmaalla pahemmin vikoja ole, mutta kun päästään tuohon Pirkanmaalle Keski-Suomeen ja alkaa vähän tulemaan mäkiä enemmän ja muuta, niin alkaakin kulkaa vähän tuulet vaikuttaa eri tavalla. Niin me ollaan näiden suurhäiriöiden muiden myötä niin sitä kriittisyysluokittelua, että miten asiakkaita luokitellaan, niin tätä on pitkään tehty jo. Meillä on tuhansia käyttöpaikkoja, jotka on priorisoitu. Ja siellä on teollisuutta, prosessiherkkää teollisuutta, siellä on tosiaan henkeä pelastavaa toimintaa, sähkön tuotantoa, vaikka mitä. Ja sitä me ollaan tehty pitkään, mutta tosiaan niin kuin viime vuonna se huoltovarmuuskeskuksen suositus, mikä tuli, niin se oikeastaan meillä aiheutti semmoista pientä hienosäätöä ja niin kuin kehitystarpeita, mutta nyt sitten tämä valtioneuvoston asetus tulee olemaan kyllä niin kuin isompi jumppa, koska tässä nyt sitten määrätään varmistamaan nämä tietyt käyttöpaikat, että ne on varmasti luokiteltu ja ne myös ne käyttöpaikan omistajat tietää, että heidän käyttöpaikkansa, eli meidän asiakkaat, nämä tietyt asiakkaat tietää, että heidät on priorisoitu. Niin tässä tulee kyllä niin kuin isompi työ sitten jatkoa ajatellen, ja sanotaan, että se varmaan muuttaa niitä meidän suunnitelmia, mutta kyllä mä sanoisin, että pitkä vastaus lyhyen kysymykseen, mutta kyllä niin kuin yhteiskunnan kannalta ja tämmöisen merkittävän sähkön käytön kannalta ollaan aina huomioitu nämä asiakkaat mahdollisimman hyvin. Meillä ei meillä ole mitään muuta intressiä kuin ilman muuta huolehtia hyvin tämä asia. No, kun sanoit, että meillä on lyhyt kysymys, että pitkitään sitä entistäsi, niin miten sä näet sen, että nythän se on tähän mennessä se tavallaan se luokitteluhan on aika pitkälti liittynyt siihen sähköhäiriöiden korjaamiseen ja niiden järjestämiseen, niin nythän me ollaan enemmänkin niin kuin siinä tilanteessa, että pitäisi myös sitä niukkuutta jakaa, eli tavallaan, että katsotaan, että sähköä mahdollisesti on käyttöpaikoilta, niin onko se sun mielestä niin kuin sama asia vai onko se niin kuin kaksi juttua, jotka pitäisi, niin kuin, onko tämä niin kuin arvioida erikseen? Kyllä tosi hyvä pointti ja mun mielestä pitää arvioida erikseen, koska nythän lähdetään siitä, että meillä on tiedossa hallittu sähkökatko, niin silloin on vain se täysin kriittinen toiminta, joka ei pysty siirtämään sitä toimintaansa muuhun ajankohtaan, taikka silloin välitön vaikutus sillä sähkökatkolla siihen tekemiseen, niin näähän pitäisi erityisesti huomioida, että jos mietitään vaikka nyt asetusta, ja älkää kukaan loukkaantu, mutta otan nyt tämmöisen koko Suomen huoltovarmuushatun päähän ja mietin sitä, että mikä on oikeasti tärkeää, jos 2 tunnin katkoja ruvetaan
jakamaan tuolla ympäriinsä, niin välttämättä niin kuin kuntien johtokeskukset tuskin on tällaisia paikkoja, jotka pitää turvata, vaan meiltä löytyy varmaan muitakin tärkeämpiä, koska toimistotyöläiset voi ottaa sen läppärin kainaloon ja mennä muuallekin tekemään duunia. Mutta sairaalan tai sanotaan vaikka päivystysterveyskeskuksen, jotka itse asiassa ei ollut tuossa listalla, niin heidän on hirveän vaikea mennä taas muualle. Sairaaloissa on hyvät varavoimat, mutta aika monessa jatkuvan päivystyksen terveyskeskuksessa esimerkiksi ei ole. Ja siellä saatetaan tehdä akuuttia henkeä pelastavaa toimintaa. Niin näkisin, että kyllä tätä vielä olisi hyvä, jos tätä toivottavasti hieman siellä työ- ja elinkeinoministeriössä ja valtioneuvoston puolella tuunattaisiin erityisesti tätä sähköpulaa niin kuin omana kohtanaan, mutta aika näyttää. Onko läsnäolijoilla täällä teräviä kysymyksiä heille, tai vähemmän teräviä myöskin? Ei tunnu olla, niin mä voin edustuksellisesti sitten kysyä sulta, että näitä häiriötilanteiden hoitoja te harjoittelette, ja äsken sä sanoit, että myös tätä sähköpulaosuutta on harjoiteltu, niin tehdäänkö se sellaisella todenmukaisella harjoituksella, vai miten te harjoittelette tätä? Jääkö se sitä sen jonkun kytkimen painamista vaille? Joo, nyt on hyvä kysymys. Esimerkiksi niin kuin tiettyjä juttuja meillä on testijärjestelmiä, niin ollaan pystytty harjoittelemaan. Tämä sähköpula on nyt, sanotaan siinä missä on kiivas vaihe, että semmoinen yhteisharjoittelu, jossa me näitä kaikkia eri, meillä on viestintää, meillä on itse niiden kytkentöjen tekemistä, meillä on tilannekuvaa, meillä on vikapuhelinpalvelua, niin tämmöinen yhteisharjoitus meillä on siitä tulossa joulukuulla, että sitä me ei ole vielä yhdessä mietitty. Ja sanotaan, että kyllä ne kuitenkin on hieman enemmän semmoisia työpöytäharjoituksia vielä, että ei ole ihan semmoista niin kuin konkreettista, että pystyttäisiin kaikkia näitä asioita ja vikapuheluita simuloimaan kokonaisuutena. Mä uskon, että me kyllä pärjätään tollakin, kunhan vaan saa se niin kuin yhteistoiminta talon sisällä ja sidosryhmien kanssa niin kuin pelaamaan, silloin kyllä pärjätään tollakin harjoittelulla. Näitä myrskytilanteita meillä tulee aika taajaan, että meillä ei ole ollut ihan hirveä tarve niitä erikseen harjoitella. Ehkä näitä muita poikkeustilanteita, esimerkiksi kyberhyökkäyksiä tai sitten tämmöisiä poikkeusoloja, että meille tulee jäätyvä 2 viikon kantaverkon häiriötilanne. Näitähän me ollaan sitten kyllä harjoiteltu. Alright. Minä kiitän sinua. Ja kiitoksia. Seuraavaksi siirrytään sitten maaseudulta kaupunkiin. Ja Mikko Vantaan Energialta, niin ole hyvä.